No niin, pelaat tänään Tinkke Kuusisto ja Japin kanssa. Mitä miehiä ne on, että millainen ketju tulossa? Miten lähdette pelaamaan? No Japi on tässä meidän aivot. Kentän aivot ja Tinkke karvaa syvältä ja kovaa. Joo, no se on hieno rooli, joka mitä sä teet? Mä en tee yhtään mitään. Se on hieno homma, onnea vielä. Mä oon vielä aloituksen. Joo. Moi. Ja nyt on haastattelussa Rupun maalin edustan isäntä Zeus Ylikännö ja niin millaista peliä odotat tänään? Onko makuupaikkoa luvassa? Toivotaan. Lähdetään kovaa pelaamaan ja katsotaan mitä se tuo tullessaan. Joo, lähdetäänkö pelaamaan omaa peliä vai vastustaja? Vaikka. Se niin väliä. Selvä, ei mitään. Onnea peli. Kiitos. No niin, Lauri Tapanella, millaista on hyvät pelikengät? Rikki. Meinaatko lähtee nollakenkillä kauteen? Ei. Lyhyt, mutta suora sananen. Kyllä. No niin, Sami Kujanpää, edustat Rupussa se kokenutta kaartia. Sinulla on iso rooli tulossa Rupupuolustuksessa. Mites kuvailisit Rupupuolustusta? Millainen on Rupupuolustus ensi kaudella? Se on helvetin kova. Helvetin kova. Mikä se on Rupupuolustuksen vahvuus? Se on varmaan tuo ikäjako. No ei mitään. Vahvasta vaariin suurin. Ei mitään, tänään on vastassa forssalaisia poikia. Mites luulet, että pelissä käy? Voitetaan maalilla ehkä. Joo. Selvä, ei mitään. Onnea peli. Semmosta. Ja tämmöisellä kokoonpanolla Rupu on lähdössä tällä hetkellä liikkeelle peliin. Vieressäni on Rupun päävastuuvalmentaja Henri Jyllehä ja esitän tässä nyt Henri Jyllehän kysymyksen, että millaista peliä lähdetään nyt hakemaan? Onko jotain teemaa, mitä tänään haetaan pelistä? Kyllä me lähdetään tuolta hyökkäyksen kautta ja sit noin samat tyypit, ketä viime vuonna oli isossa roolissa niin ne siellä lähtee kenttiensä kanssa pelaamaan aika hyökkäysvoittoista peliä ja sille mennään ja voi sanoa, että kuulopuheiden mukaan on kyllä pirun kova vastus tulossa, mutta ei niihin ole aina luottaminen, että Aivan. Mitäs sanot tästä päivän maalivahtiasiasta? Raiskio kohtaa tänään entisen seuransa. Vaikuttaako se pelutuspäätöksiin jotenkin? no kyllä se vaikuttaa, mutta ei anneta se häiritä. Joo, joko uskallat julkaista, ketä on tänään pelaava maalivahti? No tänään aloittaa Kauppinen. No niin, Jarkko Kauppinen, olet tullut Huittisiin pelaamaan huippusalibändiä. Aivan. Milläs mietteillä nyt lähdet kauteen? Kyllä mä ihan hyvillä mietteillä lähden, että mulla on perheasiat kunnossa ja salibändi on mukavaa. Niinhän se on. Mitäs vahvuuksia näet Rupun pelissä nyt alkavalla kaudella? Mä sanoisin, että hyvä meininki on ja joukkuehenki on kohdallansa ja mielestäni puolustus on aivan kivenkova. Joo, aivan. No mitäs parantamisen kohteita nyt tällä hetkellä näet? Mitä on sellaisia heikkouksia tällä hetkellä, mihin pitäisi kiinnittää huomioon? No kyllä mun mielestä maalivahtipeli on aika perseestä, että siinä olisi kyllä yksi. Aivan. Se oli tyhjentävä kommentti kriittisin mielin kauteen, mutta Jep. pessimisti ei pety. Näin on. No niin, SPS Rupun miesten kakkosjoukkueen takalinjojen sinkoilija Miika Jokinen vuoden tauon jälkeen takaisin Rupuun. Mikä mietteet tulevasta kaudesta? No en mä tiedä, ihan lähdetään avoimin mielen pelille ja katsotaan mitä tulee. Lähteekö Rupu pelaamaan omaa peliä vai toisen peliä? Me omaa peliä lähdetään pelaamaan. Meillä on niin kova sakki tässä, että ei auta muuta kuin omaa peliä. Mitäs veikkaat, monesko Rupu on sarjassa? Se ykkönen on. Selvä, kiitos. Nousu kolmoseen. Tsemppiä kauteen. Kiitos. Tinkke. Ei tästä voi kyllä kuvaa, että olisi niin ruukattu.